No niin, nyt tultiin tänne testailemaan näitä umpikumirenkkaita. Katsotaan. On aina erityisen liukkaan kuulosta. Katsotaan miten mutkat taittuu. Pikkumutka käytti ajamassa, vaan ajut loppu lyhyen, kun servo päätti sanoa vakioservo itsensä irti, niin piti lopettaa, mutta semmonen huomio jo näistä renkaista, että tässä tämä terävä kantti, mikä on, niin lähti hyppyyttämään sivuuttaa autoa tosi ikävästi. Niin arvelin nyt hiasta tätä reunaa pyöreämmäksi ja katsoa, onko se sitten parempi, kun käydään seuraavalla kerralla kokeilemassa. Nyt on hiottuna tuo reuna tuosta pyöreämmäksi molemmilta puolilta, niin katsotaan, onko tämä yhtään parempi. No niin, se servo vaihdettuna ja renkaat hiottuna. On kyllä älyttömän hankala ajaa näillä. Ui. Ui. Ei paljon kestä kaasua painaa näillä renkailla. No niin, nyt on testit ajeltuna ja omat mielipiteet, niin ei ainakaan tähän ratahommien mutki luisuttellu on hyvät renkaat. On tuonne parkkipaikalle luisuttellut varmasti. Eihän mä noita kuluva juuri ollenkaan. Mutta ja aika vaihteleva on tuo pito, että tai sitten mä en osaa ajaa näillä renkkailla vielä ollenkaan, mutta ei näillä semmoista vauhtia ainakaan saa mitä GRP:llä ja nuilla, mutta pääasian kanssa, että ne kestää. Mutta eipä tästä sen enempää, niin katsotaan kun saadaan Skylanin kuppaa tuohon ja mitä kaikkea muuta me tälle nyt keksitään. Ei kun moro.